Terve ihmiset! Mä oon saanut fanipostia nyt pitkästä aikaa, joten avataan tämä. Piti avata off-screenillä, ettei näy, koska tuossa olikin osoite, ettei se näy kaikille katsojille, mutta tosiaan mä oon oottanut tätä aika kauankin ja itse asiassa unohinkin jo vähän niinku, että tää tulee. Ja nyt se sitten on saapunut ja ei herran jumala, täällä on paljon kaikkea. Oh my god. Nyt se on tyhjä. Ja sori tästä, että tää heiluu. Mä oon hukannut mun kamerajalasta sellaisen kiinnitysjutun, millä tää laitetaan tähän kiinni. Elikkäs tää on nyt aika heiluvaa materiaalia. Lähdetään tästä kirjeestä. Dogimaalle. Oi, sä oot tehnyt tän oikein tälleen hienosti. 28. huhtikuuta. Eli tää on niinku eilen postitettu. Tai siis kirjoitettu. Ja postitettu. Moiks! Täällä kirjoittelee tällainen 15V-hyyppä. Luonteeltani yritän olla avulias ja ajattelen muidenkin kannalta. Harrastuksia mulla ei varsinaisesti ole, mutta kuinka ollakaan minä piirrän paljon. Mitenkäs sitten päädyin tekemään sinulle kirjeen? Vaikutat mukavalta ihmiseltä ja teet upeita videoita. Haluatko opettaa mua animoimaan? Animointi on jalotaito, sitä ei osaa monet. Ei vaan, mä en ymmärrä, siis tosi monet on vaan mulle silleen, että haluatko opettaa mua animoimaan, vaikka mä en omasta mielestä ole mikään niinku aivan jumalainen animoimisessa. Jotenka, siis animointia, sitä vaan voi opettaa. Sun vaan pitää tehdä niin paljon niitä kuvia ja nähdä niin paljon vaivaa, niin sitten sä saavutat tuloksia, mihin sä itse pyrit. Teen sulle myös ihan ensimmäinen arti, mitä on ikinä tehnyt tubes. Näihin piirustuksen olen aika tyytyväinen, joten toivottavasti tykkäät. Pahoittelen virheitä. Kuitenkin kaikkea hyvää sulle toivottelee FXS Wolf. Kiitos paljon. Tää oli tosi mukava kirje. Hei, tuossa on tällainen ihana kuva. Mun mielestä tää on ainakin tosi hieno. Mitä nyt tästä ensisilmäyksellä ja tuolta takaa spoilataan vähän, näkyy juttuja. Niin mun mielestä sä oot kans, mitä nyt ollaan vähän juteltu, niin sä oot tosi mukava ja tosi semmonen kiva ja hyvä piirtäjän kans mun mielestä. Ja katsotaas mitä tää sisältää. Ja siis jos on virheitä, niin mä en edelleenkään rokota siitä, että mua ei tosiaan haittaa vaikka virheitä, koska mä oon niin iloinen, että joku edes haluaa tehdä mulle jotain. Ja oi! Niin söpöjä koiruja. Repeys koska. Jahas. No mut hei, ei se. Tää on just ihana. Ihana. Ihana! Noniin, katsotaas. Rigel, tosi panostettu. No ei se haittaa. Siis toi on kans tosi hieno. Et jos tää on niinku sun ei panostettu, niin mikähän sit on sun panostettu, koska tää on jo tosi hyvä. Toi anatomia ja kaikki on niinku tässä jo silleen ihan niinku, miten se tehdään näin. Niin katsotaan mitä muuta täällä on. Oi niin, mulla on lupaus laittaa tähän kirjeeseen kaikki mitä piirrän. Jeps, laitan tänne kaiken mitä piirsin. Nyt vien postiin. On siis kirjastossa. Okei, nice. Täälläkin taustallakin lukee jotakin. Keksin tänään kello 2 aikaan yöllä idean, että mäkin voisin lähettää kirjeen. Tää kuulostaa varmasti tyhmältä. No yritä kestää tää mun kirjaosuus. Tuon mitä äsken tapahtui oli hauskaa. Makaan sängyllä kirjoittaen tätä ja nyt kynä tipahti lattialle ja mun ilme on D2. Luetkohan enää tänne asti, koska kammottava käsiala. Kyllä luin, ja mä itse asiassa luinkin tämän toisen puolen jo, mutta se nyt meni vähän väärässä järkäs, mutta pääosaan nyt varmaan, että ne kaikki tulee luettua. Ja tollanen käyntikortti, vai mikä sitä nyt on, niin näytän tän näin teille. Koska tossa lukee oikea nimi, niin mä en kehtaa sitä näyttää, ja tuolla oli koulukuva tai joku vastaava, niin en ole varma, että saaks niitä näyttää katsojille, jotenka mä näytän vaan noin. Ton tehty vuosi sitten. No toi on nyt tosi hieno mun mielestä, koska jos sä niinku vuosi sitten tän oot tehnyt, niin sä oot kyllä oikeesti tosi taitava.
koska vuosi sitten itse piirsin vielä suunnilleen paintilla silleen. Mutta nykyään Final Packans juttu. Oh no, tän pää on kuollut. No mutta herätetään se takas henkiin. Siis vähän ihana oikeesti. Tosi hyvä idea, että laittaa niinku tussilla, tai onko tää tussilla kait, tällaisia niinku nää rajat tai ääriviivat, mitkä onkaan. Ja siis tää on tosi hieno. Voisin laittaa tää jopa seinälle, koska mulla on siis tuolla seinällä Killerfelinen ja Ansuun tekemä artit. Itse asiassa Killerfelinen te 2 arttia, mutta tää on tosi hieno. Siis tää on niinku, tää sopisi tohon mun koulupöydän yläpuolelle, eli tietokoneen yläpuolelle. Koska mun tietokone on koulupöydällä ja tässä on koira! Ette varmaan toki huomannut. Mutta tää on kans siis mulla on aina vaikeus, että mä en keksi ikinä mitään ideoita, mistä niinku piirtää. Tai asentoja tai sellaisia. Niin tääkin on tosi kekseliästä. Niinku, tää on tosi hieno kans mun mielestä. Että joo, hieno. Mä en osaa sanoa muuta. Dogimaalle Ariel. Vanha! Ei se haittaa, vaikka on vanhoja, koska tääkin on mun mielestä tosi hieno. Vaikka onkin vanha, mutta okei, mä myönnän, että kaikki omat vanhat teokset näyttää omaan silmään ihan kauhean rumilta. Mutta jos se on toiselle tehty artti, niin pääset toinen tykkää, eiks niin? Ja mä tykkään, joten kiitos paljon. Pitääkö käännellä tätä paperipinkkaa? Ui, tää on tosi siisti. Miten sä oot saanut ton noin hyvin tehtyä ton harjan tai ton otsatukaksi, kun mä sitä kutsun, mut oikeasti se on varmaan joku harja. Tai kaikki muut ainakin sanoo harjaksi, mutta siis tää on ihan sikasiisti. Oikeasti kiitos tosi paljon. Ainoa vaan se, että puuttuu rusetit, mutta ei se haittaa, koska tuskin nyt Lily niitä aina käyttää. Tai jotain, mutta siis tää on ihan sairaan upea. Kiitos. Oikeesti. Toi ilme on just tälleen, yeah, give me some cookies. Tollanen tosi söpö. Ja siis, onko sä tehnyt tää niin jollain niinku tyylin stabilolla? Koska jos sä oot tehnyt tää jollain stabilolla, niin miten sä saat niinku, mä en ikinä uskaltaisi tehdä tälleen stabilolla ees niinku lyijykynän päälle, koska aina kun mä oon koittanut, niin ne on mennyt pilalle. Tää on tosi hyvin tehty, jos sä tehty varsinkin stabilolla ja muutenkin. Ei tää nyt vaikka taas lyikkerälläkin tehty, niin tää on silti tosi hieno. Ui juma. Siis vähänkö siisti? Siis tää on ihan ilmeisesti tämmönen ranta, eikö se ookin? Tai tällainen, tässä on niinku sitä rantaa ja kiviä ja mitä nyt on, ruohoa ja sitten tuolta alkaa meri ja miten? Sano mulle vielä, että sä et kattonut mistään mallia. Tuolla toisella puolella ei mitään. Ui vitsi, tää on siisti. Siis sä oot piirtänyt noin kaikki karvatkin tohon tolleen. Niinku what? Tää on ihan sairaan siisti. Mä tykkään tosi paljon tästä sun tyylistä värittää noin otsaharjat ja tehdä muutenkin noin siis. Oh my god. Toi on hieno. Kiitos ihan sairaasti. Toi on ihan sairaan hieno. Tää kans. Siis tää on niinku täti söpö. On vaan tosta oli koiruliini. Mut oikeasti tää on tosi hieno. Mä jankkaan samoja asioita. Mulla ei riitä sanat. Tää on ihan sairaan hieno. Hei. Siinä on Duffy. Mä en ois uskonut, että joku hoksaa piirtää mulle mun Duffy-hahmosta. Se siis laustaa Duffy, kirjoitetaan Doffy, niin koska se on sen verran uusi hahmo. Okei, se on sekin 2-3 kuukautta, mutta aina yleensä kun mä saan fanipostia, niin se on vaan Lily tai Rigel. Mutta toisaalta en mä kyllä tiedä, oliko Duffyta vielä silloin, kun mä oon viimeksi saanut fanipostia, mutta kuitenkin, you get the point. En olisi jotenkin uskonut, että joku piirtää Duffynkin, mutta kiitos, tähän sairaan hieno kans. Täälläkin sä oot värittänyt näitä karvoja tälleen. Sitten joskus kun piirtää itse käsin, niin vois kyllä yrittää värittää se tälleen aidon näköisesti. Ui juma, tää on ihan sairaan hieno. Oh my god. Tosiaan Rigelillä taitaa olla
lilat tassunpohjat. Mä en ihan varmaksi muista, että onko ne mustat vai lilat, mut niin, tosiaan mun äiti kävi tossa. Eli mä en heitä varmaksi, että oliko ne lilat vai mustat, mutta se ei haittaa, koska mä en perusta niin virheistä. Ja nauhat puuttuu, mutta sekä ei haittaa, koska ne on muutenkin ollut tosi monessa kuvassa. Tuolla noin esimerkiksi. Ja tää on ihan sairaan hieno tääkin. Sä oot tosi hyvä värittää varsinkin. Siis sä niinku saat nää värit tälleen tosi aidon näköisesti. Ja mä en tiedä, tossa lukee tuolla oikealla alhaalla sun oikein nimi, niin mä en tiedä viittiinkö sitä näyttää. Joten tossa vaan lukee, että Rigel ja Aurinko ja sit sun oikein nimi ja piirretty 9.4. Tosi hieno. Mä en ymmärrä, olen sanaton, että miten. Oh my god, tää on joku iso. What? Sä oot tuhlannut ihan kauheasti paperia, että sä oot niinku piirrellyt vaan mulle näitä mun hahmoja. Ja sori, akvaario pumpuu äänessä. Mä en tiedä, mä putsasin akvaario aiemmin, niin se nyt saattaa äänellä välillä, että älkää ihmetelkö sitä edes kuuluu, mutta tää on kyllä siis jättilily. Siis tää on niin hienosti väritetty ja tässä on kaikki ihan oikein. Kun yritän keksiä jotakin sanottavaa tästä, niinku oikeesti on tosi siisti. Mä rakastan tätä tyyliä oikeesti tehdä noi otsaharjat ja noi karvat. Koska noi on niin hienosti väritetty, että wow. Ihanan näköinen. Tosi söpö tommonen ihan viaton tommonen en se minä ollut katse. Ja muutenkin tääkin on tosi hyvin väritetty. Toi otsatukan väritystyyli, mä en kestä. Toi on aivan ihana. Onks tääkin tehty olla Stabilolla taas? Wow. Okei, mä en tiedä Stabilolla, mutta jollakin tämmöisellä mustekynällä. Miten sä osaat värittää mustekynällä tai tommosella jollakin, mikä onkaan? Siinä on Rigel. Mä en tiedä itekään, että pitääkö sanoa Rigel vai Rigel, koska Rigel ei kuulosta kivalta, joten mä sanon aina Rigel, mutta se kuulostaa kyllä vähän tyhmältä. Soi sepä. Onks toisella puolella mitään? Ei. Oi! Ihana! Siis aivan ihana! Sairaan hyvin väritetty ja tää menee kyllä seinälle. Tää menee seinälle sen monen muun näistä kans. Ainakin tämän kans. Nää kummatkin, koska mulla ei ole paljon tilaa seinällä, mutta nää menee ihan takuu varmasti seinälle. Ne oli viimeiset. Kiitos ihan sairaan paljon tästä fanipostista. Tai en mä tiedä, oliko tää faniposti, mutta posti kumminkin. Aivan ihania töitä. Ja mä en tiedä, miten sä oot jaksanut niinku, kuluttaa aikaas näin paljon. Että sä oot vaan piirrellyt jotain mun hahmoja ja näin paljon paperia niinku näihin töihin. Ja silleen, et kiitos ihan sairaasti. Näitä on ihan tosi paljon näitä kuvia ja mä en ole varmaan ikinä saanut niinku fanipostissa näin paljon näitä juttuja kerralla. Mutta nämä on ihan sairaan niinku hyvin piirretty ja ihania ja oikeesti niinku vut. Ilmeeni on vut. Tuossa on varmaan teki yli 30 paperia. En laskenut, mutta kiitos tosi paljon postista ja nähdään sitten ensi videon merkeissä kaikki. Mä tosiaan, nyt on keskiviikko. Mä lähden huomenna Kajaaniin Killerfälinälle yötä. Katsotaan, jos mä saan sitten tänään jopa tubeen. Mun pitää lukea fysiikan kokkeeseen, siis kemian kokkeeseen tässä. Niin pitää katsoa, että miten mä kerkeen koneelle tänään, että kerkeenkö mä editoida tän tänään. Mutta kuitenkin menen Killerfälinälle ja jos mä en kerkeä tätä tänään editoida, niin kyllä mä sitten varmaan huomenna kerkeen. Eli torstaina 30. päivä 4. menen Kajaaniin Killerfälinälle ja sieltä tulee varmaan taas jotakin eeppistä video, niin kuin mun pääkanavalle tuli se melkein 2 tunnin mittainen video, mutta jonka mä sitten piilotin, koska alkoi koulut ja meni vähän överiksi noitten kirosanojen kanssa, mutta se on yhä tubessa. Jos haluatte, niin voitte tulla pyytää linkkiä tuolla yksityisessä viestissä tai jossain.
Niin mä kyllä annan sen linkin ja sitten te voitte katsoa sen, mutta mä vaan ihan sen takia piilotin sen, koska koulu ja meidän luokan pojat ja koulukaverit. Mutta hei, kiitos tosi paljon, että katoitte, että jaksoitte katsoa tänne asti, tai jos te katoitte, ainakin katsotte tämän kohan. Ja nähdään ensi videossa ja en tiedä vielä mikä se on. Ja menen killervälinälle ja mitä vielä. Akvaarion suodatin. Moi moi!